Venäläisten 1700-luvun lopulla rakentama Kärnäkosken linnoitus oli osa laajempaa Pietaria suojaavaa linnoitusjärjestelmää. Se toimi myös Venäjän Saimaan laivaston tukikohtana. Linnoituksen lähistöllä Kärnäkosken partaalla sijaitsee myös 1830-luvulla rakennettu saha ja mylly. Kosken yläjuoksulla johtaa polku Lotja-satamaan ja Vuorilinnan laavulle, jossa voi vaikkapa pitää evästauon ja keitellä nokipannukahvit. Keväällä paikalla tapaa myös runsaasti vesilintuja. Tämä historiallinen retkikohde sijaitsee noin 10 kilometriä Savitaipaleelta pohjoiseen Partakoskentien varrella.